Punnerrus on varmaan yksi suosituimmista kehonpainoliikkeistä ja mä uskallan väittää, että meistä jokainen on jossain vaiheessa elämää punnertanut. Mutta ootko koskaan miettinyt, että mitä tapahtuu, jos sä punnerrat joka ikinen päivä? Mä otin tästä selvää. Seuraavan 30 päivän ajan mä tuun tekemään 100 punnerrusta joka ikinen päivä. Onks tässä haasteessa sit mitään järkeä? Todennäköisesti ei. Onks tästä enemmän haittaa kuin hyötyä? Se selviää vaan yhdellä tapaa. Ennen kuin voidaan aloittaa, niin tässä vielä miltä mun kroppa näytti ennen tätä haastetta. Mun rinnan ympärysmitta oli 119,0 senttimetriä ja käden ympärysmitta jännitettynä 40,2 senttimetriä. Penkkipunnerustestissä mä jaksoin tehdä yhteensä 18. Eiköhän aloiteta tää haaste. Haasteen eka päivä. Mulla on tässä selkätreeni alla, niin katsotaan kuinka kauan mulla menee 100 punnerruksen tekemiseen ensimmäisenä päivänä. Mä laitan tästä vielä sekuntikellon itselle ja aletaan suorittamaan. Eka kerta 6 minuuttia ja pikkusen vajaa 14 sekkaa. Ei mikään ihan hirveän hyvä suoritus, mutta tästä ei ole suunta vaan ylöspäin. Ja nähdään sitten kuinka tää kehittyy tässä 30 päivän aikana. Se olisi päivä 2 mun punnerushaastetta ja tähän alkuun on pakko tunnustaa, että mä oon jo ihan loppu, tai mun itse asiassa rintalihas on loppu. Mä oon tehnyt tänään vasta 60 punnerrusta. Mulla olisi vielä rinta, olkapää ja ojentajatreeni ja sitten ne loput punnerrukset tälle päivää. Mä veikkaan, että tämän päivän treeni tulee menemään penkin alle, mutta mennään ottamaan se, mitä on otettavaa, ja mä meinaan reenata ihan normaalisti koko tämän haasteen ajan. Ja välillä se tarkoittaa sitä, että rinta tulee saamaan niin kuin kunnolla kyytiä. Mut ulinat sikseen, lähdetään treenaamaan ja katsomaan kuinka se oikeasti menee. Niin kuin arvata saattaa, niin toi oli mun elämän hirvein ja surkein rintatreeni, minkä mä oon ikinä tehnyt. Mitäs mieltä sä oot tosta mun haasteesta, mikä mulla on tällä hetkellä? 30 päivää 100 punnerusputkea on kyllä aika kova haaste. Että täytyy sanoa, että jos meinaa treenaa siinä rintalihaksia joku toinenkin päivä, niin se on kyllä kova homma. Että voin sanoa kokemuksesta, että punneruksia kun vetää joko päivä, niin se kyllä haastetta luo siihen touhuun. Ei muuta kuin tsemppiä, toivottavasti menee hyvin. Täytyy kyllä myöntää, että rinta on jo aika kipeä tälleen jo muutaman päivän jälkeen. Mulla olisi vielä 20 punnerusta vielä tänään jäljellä ja mä ajattelin, että mä teen ne nyt sit heti kun mä pääsen vaan himaan tästä. Nyt jo on silleen fiilis, että haluais luovuttaa, mutta vedetään maaliin asti ja toivottavasti tulee iso muutos, että tää on sen kaiken vaivan arvoista. Tänään olisi päivä 4 tätä mun punnerushaastetta ja mulla meni aika myöhälle tää mun treenaaminen tänään. Mä teen tässä mun iltapalaa. Mun oli pakko käydä kaivaa yksi asia tuolta mun varastosta, mikä tulee helpottaa tätä mun haastetta nyt sitten jatkossa ja tulee olemaan varmaan mun paras kaveri sitten tämän loppuhaasteen. Eli herra Karhu, mun lihashuoltovasara. Tolla kun päästeli eilen ekaa kertaa, niin se vähän avasi täältä niinku rintalihasta ja oli helpompi tänään sitten tehdä noin punnerruksetkin sitten, kun rupes vaan tekemään. Odottavin mielin jään venailemaan, että mitä tää seuraavat 26 päivää vielä tuo mulle tullessaan tämän haasteen aikana. Ja se
mua kiinnostaa eniten, että päästäänkö me loppuun asti. Meneekö lihakset niin kramppiin tai niin jumiin, että mä en pysty kerta kaikkiaan tekemään niitä punnerruksia. Mutta se nähdään sitten vasta myöhemmin. Nyt hyvää yötä. Erittäin haastavan ja kankean alun jälkeen loppuviikon punnerrukset alkoi vihdoin sujua ja usko haasteen läpiviemiseen alkoi hiljalleen palata päivä päivältä. Myös kakkosviikon rinta, olkapää ja ojentajatreeni sujui ihan eri lailla. Nyt on viikko 1 takana, ollaan jo viikko 2. Alkaa huomaa, että rintalihas tottuu noihin punneruksiin ja se alkaa kestää paremmin lääkkiä. Nimittäin ei vaikuttanut nämä punnerukset yhtä paljon. Tämän päivän treeniin, kun esimerkiksi viime kerralla tein penkkiä ja tekkiä, tosta lihashuoltovasarasta on paljon apua ja mä toivon, että nähdään isoja ja selkeitä muutoksia jo tälleen 30 päivän aikana. Tässä kohtaa mä kävin tekemässä työreissun Tampereella, josta mä teinkin teille videon ja loppuviikosta mä kävin reenaamassa vähän jalkoja. Alright, se olisi päivä 16, eli puoliväli on ylitetty. Rinta ei ole ollut enää kipeä, mikä on tosi hyvä juttu. Ja jos se on ollut vielä kipeä, niin sit mä oon käyttänyt tätä lihashuoltovasaraa, mutta tää on ollut enemmän ehkä tämmönen tottumuskysymys ja nyt mulla keho alkaa tottua tähän punnertamiseen. Tänään oli itse asiassa ensimmäinen päivä, kun mä pystyin tekemään normisarjapainoilla rintaliikkeitä ja tämähän tuntui ihan sikahyvältä. Mä oon oottanut tätä hetkeä, että koska ne voimat palautuu ja tänään oli se päivä. Mitä muutoksia mä oon huomannut tässä 16 päivän aikana, niin mun rintalihas on koko ajan pumpissa, mikä näyttää peilissä tosi hyvältä ja tuntuu tosi hyvältä. Mä toivon, että me saadaan jotain pysyvääkin muutosta, ettei sit oo silleen, että kun mä lopetan näiden punnerusten tekemisen, niin sitten rinta lässähtää ihan kokonaan. Mut mä odotan kyllä ihan innolla sitä, kun tää haaste loppuu. Etenkin sitä, ettei tarvitse joka ikinen päivä tehdä punnerruksia. Saa nähdä, millaisia tuloksia saadaan aikaan. Se olisi päivä 20 mun punnerushaastetta ja mä oon saapunut eilen tänne Porvooseen. Mä oon saanut kutsun häihin, jotka järjestetään täällä. Ja vaikka on tälleen häähumua, niin se ei estä meitä eikä ole tekosyy sille, etteikö punnerruksia tehdä joka ikinen päivä. Tehdään ennen kirkko-osuutta viimeiset punnerukset tälle päivää. Häät oli todella kauniit ja jatkoilla tunnelma oli katossa, mutta viimeisellä viikolla uudet tuntemukset alkoi pikkuhiljaa hiipiä mieleen. Mä en tiedä, alkaako mulla ole tässä pikkuhiljaa kisaväsymystä, koska viimeiset pari päivää, niin tää on alkanut tuntua aika raskaasti mentaalisesti. Et haasteen alussa niin tää oli enemmän tämmönen fyysinen juttu tai oli vaikeampi fyysisesti, mutta jotenkin ehkä tää viimeinen viikko, mitä tässä on enää jäljellä, on jotenkin ollut tosi vaikea ruveta tekeekin niitä punnerruksia. Mutta onneksi tää on kohta ohi, ei tarvitse tehdä hetken aikaan enää punnerruksia. En varmaan tee seuraavaan kuukauteen enää yhtäkään punnerusta. Vaikka jälleen kerran teki mieli lopettaa, niin nyt oltiin jo niin lähellä loppua, ettei ollut mitään järkeä lopettaa. Viimeisten päivien punnerrukset tehtiinkin sitten hampaat irvessä. Se olisi kuulkaa päivä 30 ja fiilis on aivan huikee. Mä en olisi ikinä uskonut sen ensimmäisen viikon jälkeen, että me tullaan pääsee tähän pisteeseen, mutta tässä ollaan 2900 punnerusta takana, 100 viimeistä enää edessä. Mä en oo koko elämäni aikana odottanut mitään yhtä paljon kuin tätä hetkeä, että mä saan lopettaa tän haasteen. En edes silloin pienenä joulupukkiä, vaikka sitäkin jännitin ja odotin ihan älyttömästi, mutta tää on jotain ihan omaa tasoansa. Kuten ekallakin kerralla, mä laitan tosta puhelimesta ajastimen päälle, niin saadaan virallinen aika ja nyt nähdään sitten, ollaanko kehitytty tässä punnertamisessa yhtään siitä ekasta päivästä. Ja aika alkaa nyt.
puolet tehty. Nyt 40 sekkaa on mennyt aikaa. Aika hyvältä näyttää. Yksitoista jäljellä. 3 minuuttia aikaa mennyt. Jo 11. Oi saakeli. Aikaa meni 4 minuuttia ja 7 sekuntia. Nyt kun punnerukset on tehty, niin mä annan vielä itselleni viikon aikaa ennen kuin mä testaan sitä penkkiä. Nyt mä otan vielä viralliset mitat ja nähdään kuinka paljon tai onko mulla yhtään muuttunut rinnan ympärys tai käsien ympäryksen mitta. Vaikka mitään silmäänpistävää muutosta kehossa ei tapahtunut, niin toden totta mun rinnan ympärys ja käden ympärysmitta kasvoi molemmat 1,5 senttiä tämän haasteen aikana. Ja taas penkkipunnerustestissä niin mä pystyin tekemään 12 enemmän kuin 30 päivää sitten. No, opiks mä sitten mitään tästä? Ainakin sen, että mä en ainakaan osaa noita kehonrakennusposeerauksia tehdä, että näillä taidoilla on ainakin ihan turha mennä kisoihin. Ja ehkä myös sen, että me pystytään isompiin asioihin, mitä me oikeasti uskotaan itsestä. Ja tää oli itse asiassa ihan hyvä muistutus siitä itselle. Ei mulla sen enempää. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi videossa. Se on moi.